Nimittäin mä ostin, Australian lennot maksaa hirveän paljon, sille ei voi mitään. Mutta yhtenä yönä lennot oli puoleen hintaa. Mä ostin vain ne saman tien. Yes! Mulla on lennot Australiaan. Mikä lentoyhtiö? China. Kaksi suomalaista, loput kiinalaisia. Lento meni Helsinki, Peking, Peking, Sydney. 22 tuntia. Pelkkää huutoa. Mä oon ihan varma, että niillä on sellaiset ryhmät, että okei, A-ryhmä huutaa 8-4, te jatkatte siitä ja te jatkatte loppuyö sitten. Mulla meni kerran niin kovaa hermoa, että mä huusin täysin ja silleen, jumalauta! Niin ne luulee, että mä juttelen niille. Mä olin vaan silleen, sen käytävän toisella puolella istui vanha rouva, joka noin 300 kertaa nousi hakemaan lisää teetä. Joka kerta kun se nousi, niin se otti mua päästä kiinni. Sitten kun mä sanoin sille jotain vähän vihaisesti, niin se suuttui mulle silleen. Ja siis 22 tuntia. Erilaisia biisejä, jotka on paskoja! Niinku, ei kukaan mene kiinalaisen ravintolaan silleen. Ja kun niillä ei kuin yksi saatana musiikkityyli, niin kuin, miettikää kiinalainen heavy-bändi. Ei oo. Eikä tuu. Miettikää nyt 30 000 ihmistä, joku menee sinne lavalle silleen, are you ready? 1, 2, 3, 4. Ei. 5 minuuttia sillä koneessa oli hiljaa. 5 minuuttia oli hiljaa sen takia, kun niille jaettiin soppa. Niin kuuluu vaan sen takia niille meni pieneen soppaan 5 minuuttia, koska niillä on soppaa ja puikot. Jonain päivänä joku antaa niille lusikaan ja on silleen, ei vittu, tätä menee paljon kerralla. Sitten ne pyörii paikalla. Okei, se Kiinan lento, siis se meno oli ollut aivan hirveä, mutta siis jäljellähän on paluu. Mä tajuin siellä lentokentällä, että jumalauta, se on täynnä samoja tyyppejä. Taas 2 suomalaista vain ne samat on siellä silleen, mä pärjään. En niinku, että jossain vaiheessa niinku rupeaa oikeesti laittaa niitä sinne niinku, jotain on pakko tehdä, mutta onneksi mut laitetaan siihen paikalle istumaan, josta näkyy lentokoneen siipi. Niin mä tajusin saman tien, että jokaisen lentokoneen siivessä lukee, että älä astu tähän. Onko se ongelma? Lentoyhtiössä aina joku on lähes ulos lenkille. Joku jämsäläinen Tero on siellä silleen. Sitten meille jättiin onneksi suomalaiset sanomalehdet, se viimeinen pätkä, eli Peking-Helsinki-pätkällä. Suomalaiset sanomalehdet, ja siellä oli semmoinen otsikko, jossa sanottiin, että Finnair poisti matkustajan lomalennoltansa. Mihin? Kuka on ollut niin käänneistä kapteeni on tullut silleen, Jari, ulos. Anteeksi? Olemme erittäin hyvin korkealla täällä. Selvä. Kapteeni huutaa perään vaan, älä astu siihen sinivelle, saatana! Sen lehden pääotsikko oli Valion myrkkymaito. Joku muistaa tämän varmasti keväältä. Valion myrkkymaito. Näin isolla luki. Valion myrkkymaito! Ja seuraavan päivän lehdessä oli silleen, ei kun se oli vaan 1 purkki. Pointti oli se, että joku oli bensaa käsissä, ottanut maitopurkista kiinni ja kaatanut siitä suoraan kurkkuun. Ja sitten se oli saanut jonkun minor-myrkytyksen ja se uutisoitiin silleen, polttakaa lehmät! Seuraavan päivän kaikki on se...
Mulla tuli mieleen sitä otsikosta, että se Nokian vesimestari on saanut uuden työpaikan. Silleen vaan vittu sujuu. Se on päässyt Valiolle töihin ja se on siellä. Vittu! Mä tankkasin se tankkiauton väärästä reiästä. Sitten se mietti, että se ei voi työskennellä Suomessa enää ollenkaan, niin se meni Ruotsiin Finduksen tehtaalle pakkaamaan kanaa. Se oli siellä särkynyt lasi kädessä silleen. Mihin nää menee? Nää menee Suomeen.